puheenvuoro. Eli Ari Riihimaa voi tulla nyt. Ari on meille tuonutkin nyt. Haluatko sä heti aluksi kertoa? Paatko sä kiertämään nuo vai? Joo. Eilen kokkasin siis mustan sotilaskärpäsen toukista, jotka oli kasvatettu siis liitin halvalla kaurahiutaleilla, hiivalla, maitohappobakteereilla, pesty sisältä ja ulkoa, keitetty 100 asteessa 5 minuuttia, kuivattu 60 asteessa. Otin semmoisen kahvijauhikoneen ja jauhoin ne mössöksi. Lisäsin riisijauhoa ja vähän vettä, eli hyvin natural tuote on tässä. Ja tulee semmoista piparkakkutaikinan tapasta mössöä. Taputtelin sen leivin paperille ja likkasin palasiksi ja panin uunin kuivumaan 70 asteeseen. Niin tässä olisi sellaisia koirankeksejä. Siis niin kuin, että tässä on nyt niin kuin tehty jo jotakin, niin kuin, mitä oli tarkoitus. Nythän on mainittava, että mä lähetin Emmille viime vuonna siis näytteitä, näitä samanlaisia, ja hän kertoi, että ne menivät erittäin hyvin kaupaksi siis koirille. Jostain muusta, että olivat kaivaneet käärepaperitkin roskiksesta. Joo, ja mulla meni eilen siis sekä taikina että nämä raksut meni kissoille ja koirille kotona. Joo, keväällä siis saatiin Arilta maistiaisia ihan kuivatuista toukista ja sitten näistä herkkupalasista, niin olivat kyllä hyvinkin ahneita näille, että maistuvat äärimmäisen hyvin. Joo, ja siis valmistusmenetelmään, kuuluuko tämä mihinkään? Valmistusmenetelmään ei ole kiinnitetty juuri mitään huomiota, että joku, joka olisi elintarvikealan tyyppi, niin kyllähän varmaan kehittelisi. Sitten en malta olla mainitsematta, että tein sitten itsellekin herkkunapsuja. Panin herbamarea ja pikkusen pippuria, muuten sama resepti. Taisi olla kaurajauhoa seassa. Niin äsken tässä rohkeat henkilöt vapaaehtoisesti, joilla ei ollut kitiiniallergiaa, maistelivat ja totesivat, että no ei rahassuman makosta. Mä itse tykkään todella. Mä syön Linnanmaalla, kun mä tulen nälkä, niin ei ole kanankoipea kaapissa, mutta on kuivattuja toukkia pakkasessa. Pieni ripaus suolaa ja heitän naamariin. Hyvää lihanmaku leviää suuhun ja nyt oikeata ruokaa saatiin. Sitten mun pitää nopeasti siis kommentoida, että olipa hyvä Emmillä puheenvuoro. Siis tätä bisnestä pitää nyt saada ylös. Ekosysteemistä suunnilleen puhuit. Munakana-ongelma. Me ollaan teknologiayritys. Meillä on kohta superlaitteita tulossa. Ei saada myytyä niitä, ellei se, joka niitä ostaa, saa myytyä niitä toukkia. Niin sä puhuit justiinsa asiaa. Hyvä, hyvä, hyvä. Mutta mä olen siis varustautunut puhumaan vähän muusta, mutta haluan siis korostaa, että kyllä Suomeen pitäisi nyt saada vauhtia näihin asioihin. Meiltä on tulossa suunnilleen ensi vuonna siis myyntiin supertehokas kasvatusmylly sotilaskärpäsille. Eikö nyt löydy joku, joka innostuisi tekemään koiranraksua? Maailmalla on jo siitä esimerkkejä. Kyllä se onnistuu, kun on reippaita ihmisiä. Mutta nyt aiheeseen. Siis mustan sotilaskärpäinen rehuna ja rehun ainesosana. Mistä minä painan, että pääsen eteenpäin? Joo, hyvä. Eli mä painelen sitten jotain nappia. Okei, siis ensin ravinto. Tästä tulee nyt tämmöistä vähän päällekkäisyyttä, mutta mainitaan nyt parhaita juttuja. Eli tietyn juuri sopivassa vaiheessa olevat toukat, niin niissä on varsin hyvä valkuaispitoisuus. Kirjallisuudesta löytyy eri tietoja, mutta tuota luokkaa. Kitiiniäkin on kohtuullisesti, sitä jo kehuttiin täällä, kalsiumiakin huomattavan paljon, ja fosforin ja kalsiumin suhde hyvä. Muun muassa olen pieniä määriä toimittanut Korkeasaareen, niin siellä tämä eläinlääkäri totesi, että ne on oikein hyvä ravinto niin kuin liskoille tuon fosforikalsiumsuhteen takia muun muassa. Ja
No sitten toukissa on siis, paitsi nyt valkuaista rasvaa ja näin, niin sokeri on trehaloosi, joka on sama kuin sienissä. Se on hassua muuten, että kitiininkin on sienissä ja onko hyönteiset ja sienet jotenkin sukua, en osaa sanoa, olen biologi kyllä. No, ja aminohappokoostumus on tyypillinen eläinvalkuaisen koostumus, ei kuitenkaan täydellinen, niin kuin täällä on jo aikaisemmin mainittu, mutta kuitenkin aito eläinvalkuainen. Jotain nappia pitäisi varmaan painaa. Joo, niin menikö, on tämä oikea, joo. No öljyjä on jo mainittu ja näihin voidaan vaikuttaa siis niin ravinnolla. Tämäkin on tullut varmaan mainittua, valkuainen on mitä on, ei siihen voi vaikuttaa. Lauriinihappo, kai se tuolla nimellä on suomeksi, niin on erityisesti mainittava antibioottisena aineena. Se on hämmästyttävän voimakas tietyn tyyppisten bakteerien tappaja. Se tunkeutuu niiden solukalvoon ja läpäiseen ja kaikkea tämmöistä. Sitten on kitiinillä, tämä jo mainittu, antibakteerisia vaikutuksia, sitoo rasvoja, sitä käytetään teollisuudessa öljyjen poistoon jätevesistä ja sitten laihdutuslääkkeenä myöskin. Ja sitten on kolmantena vielä siis antibakteerisia peptidejä, sotilaskärpäisessä 52 eri geeniä. Mehän voisimme ajatella, että toukka elää jollain tavalla sanottuna likaisissa olosuhteissa, se tarvii antipihotteja pärjätäkseen. Ja mulla on kyllä sellainen käsitys, että se käyttää niitä myös ruuan sulatuksessa. Sehän voi tappaa niitä mikrobeja, jotka tulee sen suoleen, että se saa sen sulatettua. Ja ne on erittäin tehokkaita niin kuin antibiootin tapaisia aineita. Ja muun muassa sieltä voidaan saada uusia antibiootteja ihmiskunnalle. Siirretään se geeni johonkin bakteeriin ja tuotetaan sitä antibioottia. No sitten rehukäytöstä. Elävät toukot, nämä on jo todettu, mennään nämä ehkä nopeasti. Eli kalojen ja kanojen ravintona. Ehkä tämmöinen pointti, että se on hyvin luonnonmukaista ravintoa, että voihan olla, että jos toukkia prosessoidaan, niin siellä tapahtuu jotakin haitallistakin. Sen sijaan nämä on niin kuin aito luonnontuote. Öljyt ei ole hapettuneet ja niin edelleen, antimikrobisten aineiden määrä on suurimmillaan. Että kyllä voisi melkein suositella. Ja luomutuotannosta puhuttiin tuossa käytävällä, niin kyllähän se olisi aika naseva, ekologinen ja kestävän kehityksen mukainen ja mitä kaikkea. Ja kala pitäisi saada lainsäädäntöä tai säännöstöä edistettyä. No sitten, ei ole ehkä vielä mainittu, niin elävät toukat toimivat virikkeinä. Kanoille on syötetty niitä ja huomattiin, että ne eivät nogi toisiaan niin paljon kuin sitä ennen. Se on luonnollista hommailua ja syömistä, kun ne löytää luonnollista ruokaa. Pitää mainita myös, että Luken kanssa olin mukana pienessä tutkimuksessa, jossa lohenpoikasia, olikohan ne lohenpoikasia, taimenen, opetettiin syömään elävää ravintoa, kun niille siellä kasvatuslaitoksessa syötetään raksuja. Ja sitten ne päästetään järveen, niin ei ne ymmärrä, että tuommoinen kiemurteleva tökkä on ruokaa. Ne odottaa, että semmoinen nappula putoaa alas. Mutta en ole saanut kuulla, mikä sen kokeen tulos oli, että pärjäskö ne paremmin talven yli siellä luonnonojassa. Eli virikejuttu on myös näissä mainittava. No niin, auttakaa. Mä painoin jotakin nappia. Mutta se on sitä varten siinä. Niin, nämä oli varmaan tarkoitettu kiertämään sulle, että ihmetellä ja tuoksua. Se on hyvä tuoksu. Mainittain, kun mä ensimmäisen kerran tein niitä raksuja, jotka mä lähetin hänelle, niin huoneistoon levisi tuoksu, josta joku, että paistatko sä siellä muffinsa ja mikä hyvä tällä tuoksuu. Ne tuoksuukin hyvältä. Joo, tuosta juuri. Joo, mä painoin juuri, kiitos. No sitten, että jos edistettäisiin niitä ravintoaineita, ja kyllähän siihen on olemassa menetelmiä.
Yksi on varmaan tämmöinen, että jauhoitaan ne toukat. Mä elinkin, kun mä jauhoin niitä, niin se muuttuu semmoiseksi märän oloseksi massaksi, eli se öljy tulee sieltä esille. Sitten voitaisiin käyttää puristinta, jolloin se öljy saadaan siitä enimmäkseen pois. Että jos joku nyt on huolissaan, että täällä on liikaa rasvaa. No sitten on siinä lopputuotteessa on tietenkin kitiini mukana, mutta se ei ehkä haittaa, se on ihan hyvä kuituaine, ja sitten sen ominaisuuksia on täällä jo kehuttu, kaiken maailman hyviä juttuja, ja funktionaalisia ominaisuuksia. Valkuaisen ja öljyn erottamiseen on sitten on teollisiakin menetelmiä, eli heksaani on kai mainittu, se on kai tämmöinen, en ole kemisti, mutta myrkytön tämmöinen liuotin, jota kierrätetään. Ja VTT:llä oli kehitetty hiilidioksidiin perustuva valkuaisen erottamismenetelmä nimenomaan, se oli kai sirkoille. Että hyvä, hyvä. No sitten jäähdytettyjen, siis mun käsitys on, että kun sotilaskärpäsen toukka pannaan alenevaan lämpötilaan, niin ei se sitä tajua eikä huomaa. Jossain alle nollan hermoston signaalit lakkaavat liikkumasta. Se on silloin tajuuton. Jos se silloin sen tappaa, niin on inhimillinen tapa tappaa näitä. Varmaan parempi kuin, siis kanojakinhan tapetaan jollain hiilidioksidilla. Menee varmaan aika monta minuuttia, kun se on henki poissa. Niin tälle olisi kyllä inhimillinen tapa tappaa näitä. Ja tuosta on hauska, siis sirkkojen kohdalla on hankalaa saada kitiini eroamaan valkuaisesta ja muusta. Toukat on semmoisia makkarapusseja, kun sen litsauttaa, niin se valkuainen ja öljy lentää ulos ja se kiva nahka jää edelleen. Se voi siivilöidä pois. Saadaan ternimaitomaista paksua rasvan ja öljyn seosta. Niin ja sillä tavalla voisi saada kitiiniä. Ja kitiini voi olla huomattavan arvokasta. Täällä ei ole mainittu, mistä voi käyttää. Siitä saadaan mukaan jopa juomapikareita, se on läpinäkyvää. Biomuovia. Ja parhaimmillaan, olen letistä lukenut, en minä tiedä, keinoluuta voidaan valmistaa, se on oikein hyvin puhdistettu, 1 000 euroa kilo. Eli tästä pitää tulla taas näihin bisneskuvioihin, jotka on pakko pitää tässä mielessä. Siis oikea ekosysteemi voisi syntyä tämmöisen hyönteistuotannon ympärille. Siellä on rehuntuottajia, toukan kasvattajia, toukan jalostajia, lemmikkieläinten rehuntuottajia ja sitten vieläpä ehkä kitiinin puhdistajia. Eri puhtausasteella menee erilaisiin tarkoituksiin. Tulee laihdutuslääkettä ja niin edelleen ja niin edelleen. Vedenpuhdistusjuttuja ja muuta. Että Suomeen pitäisi saada oikein tämmöinen ekosysteemi jollakin tavalla nostettua. Kuka sen sitten tekee, niin se on mielenkiintoista, mutta oli oikein hyvä kuulla tämmöinen, joka on lähellä Emmin puhe, jossa oli lähellä tätä niin kuin kaupallista juttua. Entoprot Oy on, me ollaan siis edustaja, niin on tämmöinen teknologiayhtiö, mutta me ei saada myytyä niitä ennen kuin joku, se koko ketju saadaan niin kuin avattua. Ja sitten olen seurannut nyt viime vuosina tätä hyönteisjuttua erinäisistä netistä löytyy siis tämmöisiä kuin All About Feed ja Poultry World ja niin edelleen, Pet Food Industry ja niin edelleen, niin, ja muutoin tieteellinen julkaisu. Muutama vuosi sitten tuli vuodessa muutama hyönteis tai enimmäkseen on muuten sotilaskärpäsjuttuja, niin nyt se on räjähtänyt, että vuodessa tulee kymmeniä. Kaiken maailman review-artikkeleita ja muita löytyy. Ja sotilaskärpänen pitää vielä mainita, on etusijalla, niitä on eniten. Ja siinä on siis semmoinen järki, että niin kuin banaanikärpäsessä, että banaanikärpäsestä on varmaan julkaistu 10 000 julkaisuja. Jos joku haluaa tutkia jotain biologista juttua ja valitsee banaanikärpäsen, niin siinä on se etu, että on valmista tietoa kilometrittäin hyllyssä. Ei tarvitse kaikkea alusta alkaen tehdä, vai valitsee sieltä sen tiedon, mitä tarvitsee, ja sitten tekee sen tarkasti määrätön ohjatun iskun uuden tiedon hankkimiseksi. Sama voisi koskea sotilaskärpästä. Minä suosittelen sotilaskärpästä hyönteiseksi, jota kasvatettaisiin massatuotantona.
muun muassa siitä syystä. Ja meneekö mulla ajat yli, en tiedä. Juu, hyvä. Niin, kirjallisuus, lyhyt kommentti, on tämä jo todettu täällä. Oikein hyvin passaa siis erinäisille eläimille ravinnoksi. Siellä on koko lailla hyvä aminohappokoostumus ja rosotkin voi olla hyviä ja näin edelleen. Ja on tämmöisiä funktionaalisia ominaisuuksia. Ja varsinkin jos käytetään vain joku osa, ehkä nyt ei jollekin eläimelle syötetä rehoa, joka on kokonaan sotilaskärpästä, se nyt ei, tai hyönteistä, vaan joku tietty osa, niin ei mitään ongelmia, kaikki on ok. Ja mahdollisesti jopa on etuakin niistä funktionaalisista aineksista. Suoliterveys on mainittu, ja täälläkin tuli jo se mainittua, ei siitä enempää. Sioilla oli ripulia, annettiin toukkaruokaa, niin sipuli hävisi. Se hermostuttaa sian kasvattajia, sijat ei kasva, kun ne ripuloi. Niin voi olla oikeasti, mutta siitä ei ole tarpeeksi tutkimusta, eikä kokeiluja, eikä tietoa. Mutta me toivotaan, että se sieltä aukeaa ja tehdään enemmän kasvatuskokeita ja muita. Aminohappokoostumus on kutakuinkin hyvä. Mutta semmoinen idea voisi tietenkin olla, että yhdistetään vaikka nyt sotilaskärpästä ja jotain muuta valkuaislähdettä, niin siellä se aminohappojen profiili voi olla semmoinen, että kun tässä on vähemmin, niin toisella on enemmän, niin se tasoittaisi sen ja päästäisiin lähes täydelliseen aminohappokoostumukseen. Ehkä luvaavimpina voi olla nämä tämmöiset kuin hiiva ja torulahiiva. Torulahiiva on käytetty jo rehujen aineina. Ja hiivassa on myös näitä pre- ja probioottisia ominaisuuksia. Että hyvinkin voisi olla, että jos pyritään täydelliseen kissan ja koiran ravintoon, niin hiiva tai torulavalkuaista sekaan sinne. Tai sitten tätä, mikä kuarkku, se nyt on tämä sieniproteiini, jota ihmisillekin on jo kaupassa. Mutta tarvitaan lisää kokeiluja ja tutkimusta. Okei, nyt tultiin vähän toiseen osioon. Ollaan enempi tällä bisnespuolella. Tilantarve ja automaatio. Sotilaskärpäinen sopii erinomaisesti kasvatukseen, kasvaa tiheinä massoina, tilantarve on pieni ja on myöskin mahdollista automatisoida. Minun mielestä pienin kustannuksin viittaan tähän jo entoproteiiniteknologiaan, ainakin sillä pitäisi olla automaatio helppoa ja se on tärkeää, että saadaan hinta alas kalajauhon tasolle. Silloin aukeaa suuret maailmanmarkkinat. Meillä on entoproteiinissa siis vähän katseltu näitä. Ja meistä näytti, että on mahdollista päästä kalajauhon hintaan. Ja silloin se bisnes kyllä räjähtäisi ohi näiden lemmikkieläinten ravintoja. Sieltä on varmaan hyvä aloitella. Kananrehut ja kalarehut. Ja kyllä se tuotanto olisi myöskin paremmin kestävän kehityksen mukaista kuin kalajauhon kohdalla. Me ollaan tähänkin entoprotiossa kehittelemässä jotain muuttuja, mutta katsotaan nyt, saadaanko ne onnistumaan. Ja tullaankin sitten entoprotiin. Eli meillä on siis kehitelle pitkälle automatisoitu kasvatuslaite. Ja se on tämmöinen rumputyyppinen. Ja siis siellä suuri massa toukkia ja niiden ravintoa pyörii koko ajan ja sekoittuu. Ja se avaa tien tähän automatisointiin. Yksi näyte suuresta massasta kertoo, miten siellä menee kasvatuksessa. Jos halutaan korjata pH:ta, niin ruikataan sinne yksi ruiskaus happoa tai emästä. Eli tämä on maailman ensimmäinen aito bioreaktori hyönteisten kasvatukseen. Tämmöistä mainoslausetta minä aion tässä esittää rahoittajille ja muille lähiaikoina. Eli saadaan systeemi, joka on erittäin tehokas tilankäytön suhteen. Sen toiminta voidaan automatisoida. Työvoiman tarve on pieni ja silloin voidaan päästä sinne kalajauhon hintaan. Se on todella suuri tavoite ja ajatus, mutta jos onnistuu,
niin kyllä tästä voisi tulla uusi Nokia vaikka Suomeen. Oikeasti. Okei. No niin, nyt ihan tiivistäpä Ari siihen. Niin, tässä siis tehtaan tehoista pari ihmistä 104 tehtaassa tuottaa 9 tonnia kuukaudessa kuivattua jauhoa. Ja ne laskelmat näytti siltä, että voitaisiin hyvinkin päästä sinne kalajauhon hintaan. Ja maatalot voisi olla niitä tehtaita. Lehmien sijasta kasvatettaisiin toukkia. Samalta pentoalalta samalla rehumäärällä saadaan 6 kertaa enemmän semmoista ainetta, jota voi sanoa lihaksi. Eli lehmät jää kauas kakkoseksi. Ja tai sitten ruokaravintotehtauden viereen käyttöväinen ja sivuvirtoja. Olikohan tämä mulla jo viimeinen? Ja oikeastaan tämä tätä samaa tuli jo mainittua. Sotilaskäytäne on paras hyönteisistä, koska se elää kosteissa olosuhteissa. Siellä elää mikrobit. Mikrobit käyttää rehun hiilihydraattia hyväkseen, kasvaessaan tuottavat sitä omassa olemuksessaan olevaa valkuaista. Sen takia toukkia voitaisiin kasvattaa vaikka perunajauholla, mitä sirkoilla ei ollenkaan onnistu. Siinä prosessissa syntyy uutta valkuaista. Mikrobit tekee sen valkuaisen, jotka sitten toukka syö. Siksi sotilaskärpänen on paras valinta massakasvatukseen hyönteisille. Joko nämä oli viimeinen? Joo, kiitos. Kiitoksia Arille. Onko jotakin lyhyttä kommenttia tai kysymystä tähän väliin? No niin, siellä olisi Tarjalla on kommentti. Mäpä tuon tämän, niin voi Tiina ja Maria voi jo tulla tuonne asettumaan. Joo, mä ihan kommentoisin, että tosiaan kyllähän se niinku rehupuolella niinku on juuri se pullonkaula tässä varmaan ollut, että niinku sitä volyymia ei ole vielä ollut riittävästi, että just sitä ainakin tuolla just kalarehuteollisuudessa ja tuolla, niin rehuvalmistajat ei sitten niinku lähde siihen mukaan, kun ei ole välttämättä sit saatavilla tasaisesti suuria massoja tätä hyönteisvalkuaista. Mutta sitten minulla oli toinen kysymys, että miten niin kuin Emmi ja sinä niin ajattelette näissä nyt esimerkiksi nämä koiran täydennysrehut, sanotaan niitä nyt naksuiksi tai makupaloiksi, niin mikä niiden niin kuin hinta saa sitten olla, jotta se kustannus ei tule siinä niin kuin kuluttajalle ongelmaksi, ja miltä se nyt tällä hetkellä näyttää. Emmi ensin kommentoi. Mä heitän. No, jos puhutaan ihan tämmöisestä hyvinkin laadukkaista raaka-aineista, joka ei esimerkiksi sisällä sitä viljaa siellä täyteaineena, että siinä on runsaasti sitä valkuaisainetta, niin tällä hetkellä no herkkuja on markkinoilla monen hintasta, mutta jos nimenomaan puhutaan tämmöisestä niin kuin laadukkaasta tuotteesta, niin voisin sanoa, että no meillä on tällä hetkellä myynnissä kalleimmat herkut maksaa 8 euroa ja niissä on 200 grammaa. Menee, kyllä. Eli koira-ihmiset hän haluaa koirallensa vain sitä parasta, niin hintaskaala voi olla siellä. Jos herkkupussi on 100 grammaa viiva sen 200 grammaa, niin sanoisin, että vitosesta noin 10 euroa lopputuotteen hinta. Joo, siis kommentti tähän, että mä tuossa jo maalailin, että raksojen raaka-aineen hinta saadaan ehkä alle 2 euron kilo. Niin kyllä silloin voisi varmaankin reippaat yrittäjät saada sitä liikevaihtoa ja tuottoa. Ja se on parempi varmaan tällä lemmikkieläinpuolella. Kananrehu-bisnes on niin kovasti kilpailutua, että sinne ei ensiksi varmaan mennä. Kun teknologia on loppuun asti kehitetty muutaman vuoden kuluttua, niin silloin voidaan katsoa, että päästäänkö alle euron
tuottajahintaan tai tämmöiseen kustannushintaan, niin sitten avautuu nekin. Mutta varmaan me avattaisiin se lemmikkieläinpuolella. Joo, mä oon selvitellyt vähän niitä hintoja, että mitä ollaan valmiita maksamaan niin kuin näistä raaka-aineista täällä lemmikkieläin niin kuin ruokatuotannossa. Ja he kommentoivat siten, että se voi vertautua niin kuin luomuun hintatasolta. Ja luomuhan normaalisti noin 30% kalliimpaa kuin, niin kuin normaali tavanomaisesti tuotettu proteiini. Eli se on se, mihin sitä pystyisi jotenkin vertaamaan.